oli ehkä vähän semmoinen ennakkoluuloinen mielikuva, että kaikki on semmosia tiukkapipoja. Työntekijät on ollut ihan loistavia, isosat on ollut ihan loistavia. Todella kiva, yllättävän kiva. Paljon on tässä viikon aikanakin mietitty erilaisia asioita. Kavereiden kanssa puhuttu ja pohdittu. Täällä on ehkä vahvistunut se mahdollisuus, että saattaa olla Jumala. Ja ehkä mä tämän jälkeen mietin ja jossain vaiheessa selitän sen ja suttelen. Kaikki nuo kivat leikit ja varsinkin ne laulut jää mieleen. Niitä on hoilannut tuolla jo aika paljon koko ajan. Täällä on ollut tosi hauskaa kaikkien kanssa just olla, kun ollaan aika hyvin tutustuttu ihmisiä. Aika hyväksi porukasta se on näin tullut. Suosittelen. On ollut tosi hauskaa ja kivaa.